Jaa. Totta vituus. Niin. Otetaanko sä tommoista tärmättiä? Joo. Jät siihen, niin mä otan sen mukaan. Jaha. Ei Tatu uskalta enää yrittää tuolla. Ei se samasta kohta liittyy. Maistuu kolaa. Ei sit. En ois antanut. Katsotaan onnistuuko kaski toista kertaa. Vähän enemmän solmuutelta kava. Ei se on niin pönuka. Katsotaan. Turvallisesti yli.